Tulin käymään saatana lenkillä tällä vituilla. Pururäällä saatana. Vittu, tämmönen vittu mä oon niissä vittu ehkä vähän useamminkin täällä. Saatana. Vittu yritin tuossa kaupassa saatana, mutta sit mä muistinkin, että vittu itsenäispäivä on saatana, niin ei se oo perkele aukikaan kaupat. Ärkäskillä oli vittu auki, mutta sieltä vittu saa mitään ruokaa. Niin sit mä tuli tänne lenkille vittu. Vittu, ois muuten pitänyt käydä ostaa vittu R:ltä saatana vittu jotain kaljaa vittu ois pitänyt karhua saatana ostaa sieltä. Jaaput. Mikäs täällä lenkillä ollessa? Ihan ok täällä luonnossakin välillä käydä. Vittu pitääkö se koira pärjäällä siellä kotona, kun en oo vittu ottanut sitä mukaan, kun mä luin, että mä käyn siellä kaupassa, mutta mä sitten käykö siellä kaupassa, kun ne ei oo auki, paitsi ärkioski. Niin taas tuli tähän samaan juttu, että niinku mä mukaan niinku siis mä aasin lenkillä täällä. Oli muuten iloinen yllätys siellä autossa saatana. Löysin vittu 11 € saatana sieltä. Ois voinut ostaa vittu karhuolutta saatana. 11 € vittu. Joo, mut täällä lenkillähän mä oon, niin mikäs täällä ollessa. Joo, hyvää päivän jatkoa vaan teille. Tää video loppuu tähän.